Lähtökohdista huolimatta. We speak English very good. Arvatteko jo, mikä on jaksoaihe? Tänään mä puhun englantia. Ne on täällä tänään, kuulkaa, puhumassa ja viihyttämässä teitä enkun taidoilla. Kyllä, ja tässä ei ehkä myös vähän nuorisolle se, että vaikka ei osaa puhua englantia, niin se ei haittaa mitään. Siis toi on mun mielestä tosi hyvä. Se ei tarvitse hävetä ollenkaan. Niin, koska me suomalaiset hävetään jo edes sitä, että meidän puheesta kuuluu edes pienesti se aksentti, vaikka ei oikeasti ole mitään syytä. Just näin. Ja mä oon oppinut sen, että vaikka mä en osaa puhua englantia, niin mä oon oppinut tehdä niinku elekieltä, tiedätkö? Totta. Ja se, että vaikka kuinka mä en osaa lauserakennetta, että onko substantiivi vai adjektiivi vai mitä nämä nyt onkaan, teekö oikein siinä lausessa, niin mä oon silti pystynyt kommunikoimaan. Niin ja ne saa sen viestin kuitenkin niinku selville, eikö? Joo, kyllä, just näin. Onko sulla ollut joku tilanne just, missä sä oot silleen elehtinyt tosi hyvin? On, se on niinku, joo. tuleeko sulla joku esimerkki mieleen? No ei mulla tule nyt mitään esimerkkiä niinku heti näin, mutta siis on tilanteita, jos mä olen vaikka ulkomailla, niin kyllä mä elehdin tosi paljon ja yritän niinku näyttää kehon kielellä sen. Niin ja vaikka jos sä tarvisit jotain, niin sähän voit niinku näyttää. Niin, just näin. Joo, toi on muuten hyvä. Mutta aasinsiltana, ennen kuin me lähdetään tätä englantia puhumaan niin aasinsiltana vielä ensiksi, Venla, kerro, mikä on ollut sun lempikouluaine sun yläasteajalta? Yläasteajalta? Ja katsotaan, pystyykö kuuntelijat tähän samaistumaan vaikka. Arvaatteko? Yrittäkää eka arvata siellä päässänne. Mun lempiaine oli yläasteella kyllä varmaan liikka. Mutta ei saa sanoa liikuntaa. Okei. Liikunta, Pitääkö se olla niinku, ei taideaine? Eli Mikä on ei kuvisliikka. Joo, ei semmosia. No kun ne oli just ne, missä ne oli lainat, missä mä olin hyviä. Mutta semmosista, niin mitkä yleensä voi olla ihmisillä oikeasti vaikeita aineita. Mulla on varmaan enkku ja äikkä. Ehkä jopa oikeasti? enkku, joo. Miksi sä sanoisit, että englanti on ollut sun lemppari? Koska mä tykkäsin kuunnella ihan sikana musiikkia nuorena, ja mä aina halusin opetella ne sanat, mutta mä en ikinä tiennyt. Mä tykkäsin Hannah Montanasta tosi paljon. Tiedätkö Hannah Montana? Joo, ja Miley Cyrusen. Mutta mä en ikinä ymmärtänyt, mitä niissä sanotaan. Mä muistan, että mä lauloin sitä joku Nobody's Perfect-biisiä, ja mä en niinku ymmärtänyt. Sitten mä tajusin, että mä voin niinku opetella sitä, niin sit se oli jotenkin siistiä. Toki yläasteella musta tuntui, että se vähän ehkä oli tylsempää kuin ala-asteella, mutta silti se oli semmoinen, että mua niinku kiinnosti se. Ja äikässä taas, niinku äikkä oli ihan sikakivaa sen takia, että mä tykkäsin kirjoittaa tarinoita ja sitten semmoista niinku luovaa semmoista kaikkea ajattelua ja semmoista. Musta tuntuu, että meidän ope oli niin hyvä yläasteella äikässä. Että mä muistan esimerkiksi, meillä oli semmoinen kilpailu, että meille sanottiin vaikka kirjain A, ja meillä annettiin vaikka 5 minuuttia aikaa, kaikilla oli omat paperit, ja meidän piti kirjoittaa niin monta sanaa, missä sanotaan mahdollisimman monta A-kirjainta. Tuommoista on kivoja. Ja se oli ihan sikakiva, ja siinä mä koin, että ei vitsi, mä oon hyvä, että mä keksin niinku niitä sanoja. Ja siis meidän ope oli niin hyvä. Ja tuommoista on ihania, että on niinku vähän niinku jotain tekemistä, tai siis tiedätkö, että ei vaan harjoitella jotain niinku sanajärjestystä, vaan että siinä on niinku toimintaa. Joo, ja se saa niinku ajattelemaan. Luovemmin ja sitten tuntuu kivemmalta. Niin, sano vaan. Sen verran, että koetko sä, että sä osaat tämmösiä, nyt mä sanon varmaan ihan väärän sanan, mutta mä oon kuullut, että on joku novelli, sitten on jotain just näitä... Romaani. Joo, siis että on tämmösiä niinku, tai mikä hitto? Tekstilajeja. Niin, ja siis tämmösiä hirveän jotenkin vaikeita tämmösiä niinku... Termejä. Tyyli, että mikä on substantiivi, adjektiivi, että osaatko ne kaikki tommoset? En mä niitä osaa. Arsinkaan niitä, kun on joku illatiivi, allatiivi. Näitä mä tarkoitin, joo. Noin vaan mä teidän nimeltä, mä en edes tiedä, mitä ne tarkoittaa. Koska mä en niinku ymmärrä, että oikeasti joku kysyy, että mikä on illatiivi, silleen, että en tiedä. Varmaan joku illa. Tiivinen illa. Oikeasti en tiedä. Entäs sulla, mikä sun lempiaine oli näistä niinku tämmöisistä kirjallisista mulla olisi ollut myös liikunta, mä olisin sanonut. Mutta mä sanoisin, mä en tiedä, onko se kirjallinen aine, mutta biologia. On, joo. Mä tykkäsin. Okay. Oliko biologia se, missä käydään niinku jotain vaikka eläimen sisus? Joo, just tämmöistä oli mun lemppareita. Elimistöä ja semmoista ihmisbiologiaa. Ja se oli ehkä, tiedätkö, että siinä pääsi vähän tekemään jotain, että me mentiin vaikka jonnekin metsään tekemään jotain tehtävää, tai tiedätkö, että siinä oli kans niinku toimintaa. Joo, sä oot kyllä semmoinen toiminnan ihminen. Joo, tai sitten, ei ympäristöoppi, vaan sanoppa... Maantiede. Ei, kun yhteiskuntaoppi. No se oli kyllä kans kivaa. Mäkin tykkäsin. Kiva. Koska sitä ei ollut ala-asteella. Sitten kun se tuli, niin se oli jotenkin hauskaa, että okei, että me voidaankin puhua jo politiikasta, vaikka ollaan täysi-ikäisiä. Tai silleen, niin kuin, Mikä sulla oli siinä yhteiskuntaopissa, mikä viehätti? No kun mun on pakko sanoa, että mä en edes muista aiheita, mitä siellä käytiin oikeasti. Mutta mä muistan, että se oli kivaa. Joo. Se oli tosi kivaa. Ja kaikki tämmöinen historia ja muu on kiva. Joo. Onko sulla ollut silleen, että sulla on vaikuttanut se opettaja siihen aineeseen, että tuntuuko se kivalta? No itse asiassa mikä sen aineen nimi nyt oli?
yhteiskuntaoppi. Mä muistan vielä sen opettajan, minkä näköinen se on, ja itse asiassa on mun Facebook-kavereissakin. Oikeesti? Joo. Ja muistan nimenkin, mutta että hän oli kiva, hän oli vähän nuorempi, niin se ei ollut semmoinen vanhanaikainen, niin sit se oli niinku kiva. Se oli vähän niinku kaverikin jopa. Joo, vähän niinku semmoista opet oli kyllä kivoja. Miten, oliko sulla äidinkielen opettaja? Ainakin mulla tulee semmoinen niinku, mikä tää on? Stereotyyppinen. Joo, stereotyyppinen. Miksi mulla on näin vaikea puhua tänään? Ei, kun musta tuntuu, että mä oon kuunnellut meidän jaksoja, niin mä aina niinku täydennän. Niin mua ärsyttää, kun mun pitää aina niinku ennakoida. Tai niinku, että musta tuntuu, että mä oon tosi raskaa. Ei, mutta mä en osaa puhua, niin sit sä osaat täydentää. No se on hyvä. Mutta niin stereotypia on se, että äidinkielen opettajat on naisia. Olihan se. Naispuolisia, niin oliko? Joo. Oli. Mutta se oli niinku muut aikaopet meidän koulussa oli vähän semmosia runosieluja ja semmosia, mutta sitten se meidän aikaope, en siis sano, että siinä on mitään pahaa, mutta se meidän aikaope oli just semmoinen, että se oli vaan silleen, että tänään me tehdään niinku ihan mitä, ei niinku mennä tavallaan kirjan mukaan, vaan nyt tehdään jotain, niinku, että saadaan oikeasti aivot narikkaan ja saadaan niinku teistä jotain. Meillä oli esimerkiksi, siis meillä tuotiin näytelmävarastosta tavaroita ja meidän piti niinku tehdä näytelmä äikän tunnilla. Ihanaa, noista oppii ehkä niin, jopa niinku paremmin. Joo, ja sitten kun on niinku joku eri tapa niinku harjoitella asioita, kun vaan se, että luetaan ja tehdään tehtäviä. Todellakin. Ja olisi kiva kuulla kuuntelijoista, että mitkä oli teidän lempiaineet tällä hetkellä. Mulla tuli vielä mieleen. Voidaanko keskustella niistä lempinimistä, mitä näillä aineilla oli, koska tämähän on alueellisesti ihan tosi niinku eriävää. Et mitä, niinku, jos puhutaan vaikka yhteiskuntaoppi, oliko teillä sille joku lempinimi? Ei, ja siis kun musta tuntuu tältä, että Jyväskylässä on ihan hirveästi, just on joku kuukki, viikkiluokka, ja ihan niinku ihme lempinimiä. Meillä oli ihan 1, 2, 3, meillä oli ihan historia. No, oliko se, mikä se oli? Ympä. Oli toi ympäristöoppi. Joo, mutta siis äikkä, enkku, siis ei meillä ollut mitään niinku lempinimiä. Ja musta tuntuu, että jyväskyläläisillä on jotain ihan ihme. Ihan ihmeellisiä. Joo, meillä on niinku ekaluokkalainen on eppu, toppu, sitten on kolkki, nelkki, viikki, kuukki, sitten seiska on seiska. Sitten oli ne just vaikka, no meillä oli ympäristöoppi ala-asteella, se oli ylli. Sitten kuvaamotaide oli kuvis, käsityö oli kässä, ja sitten jotkut sanoo, muistatko, jotkut sanoo rättikässä. Muistan, joo. Ja sehän oli opettajille ihan sellainen, miten sanotaan, punainen vaate. Niin, kyllä. Koska sehän ei ole mitään rättikässä. Niin. Ei se ei ole mitään tuollaista. Mut joo. Ja sitten, entäs kotitalous? Köksä, taisi olla meillä. No kun meillä oli kotsa. Oikeesti? Joo, ja mä oon huomannut, että se ero ihan tosi paljon. Mun mielestä tää kotitalous on semmoinen, mihin kaikilla on niinku alueellisesti ihan eri sanat. Mutta se on jännä, että miten ne niinku tommosia tulee. Miksi ei vaan sano kotitalous? Ei se nyt niin pitkä sana ole. Niin. Ja uskonto oli ussa. Ei oo tommoista meillä ollut. Musiikki oli mussa. Meillä oli musaa mun mielestä, vai oliko mussa peräti sekin. Sitten yhteiskuntaoppi oli YH, mä vieläkin puhun aina YHsta. Sanoinko mä sen jo, en mä varma. Mutta sitten oli vaan äikkä, enkku. Ruotsi. Mulla tulee YH:sta vain yksinhuoltaja mieleen. Niin muuten, totta. Mutta ei sitä silloin ehkä sanavarastoa. Niin. Eikö sä varmaan tiennyt silloin, mikä se tarkoittaa? Totta. Mutta hauskaa, että on niinku tälleen eroja alueellisesti. Niin on, ja mä veikkaan, että jos mennään pohjoisempaan, nekin Rovaniemeen, Lappiin, että sit siellä on niinku oma juttunsa taas. Olisi hauska kuulla, mitä niinku kuulijoilla on. Niin. Miskä ne sanoo näitä. Kirjoittakaa tuohon kommentteihin. Todellakin. Ja mulla siis on yksi ystävä, joka on Rovaniemeltä. Joo. Niin sillä on tosi semmosia, että kun se kirjoittaa vaikka viestiä, niin tiedätkö, kun sähän kirjoittaisit varmaan vaikka kyllä, tiedätkö? Jos mä kysyn sulta jotain, sä vastaat kyllä. Niin sit se kirjoittaa kylhä. Siihen tulee niinku H ja sit se on jotenkin tosi, mä oon silleen, että miksi sä kirjoitat noin kylhä? Tai niinku, se on niin outo. Mut siis onks toi joku silleen, että jotkut niinku murteella kirjoittaa silleen? On. Koska mä oon huomannut myös, että jotkut kirjoittaa silleen vaikka, että niinku en tiiä, niin en tiedä. Tai silleen, että ne niinku haluaa niinku lyhentää niitä. Niin. Silleen niitä sanoja. Mun mielestä se on niinku hauskaa tai silleen, mutta mä huomaan, että mä kirjoitan silleen, kun Jyväskylässähän venytetään sanoja, niin mä oon vaikka silleen en mä tiiä. Joo. Niin mä kirjoitan se en mä, niin mä oonkin en mä. Niin, että se vähän niin kuin pitänee. Niin, että periaatteessa mäkin oon sortunut tohon. Niin. No mutta se on kiva, että näkyy tommoista oman paikkakunnan persoonaa. Mutta kyllä sitä on välillä vähän raskas lukea, kun sä oot vaan silleen niinku luet kirjaimellisesti silleen, okei, mitä tää nyt meinas? Niin kun joillain saattaa olla ihan outoa, että sanoja, niin on. Mitä ei niinku oikeasti edes ymmärrä. Oot sä kuullut, että jossain, mä en nyt ole varma, onko tää jossain pohjoisemmassa, niin on niinku, että sanotaan, joku sana on pahki. Mun mielestä se on jotain, tarkoittaa niinku päin.
että mennään tai joku siis, tämmöinen. Niin, siis tarkoitatko, siis nyt mulla meni ihan ohi, siis silleen, tiedätkö, että jos tulee törmäys, niin se on pahki. Sehän on jo normaalia. Onko? Mä en tiedä, tuleeko se Tampereelta, kun mä oon Tampereelta, mutta mun koko muu perhe on niinku pohjoisemmasta päin. Joo. Ja mullahan on silleen, että mun perhe puhuu kannaa, silleen tosi niin kuin mikä on kannaa? Niin. Kana. Joo, että tuotko sä kaupasta kannaa. Ne levittää tosi paljon niinku sanoja. Mitä se pahki tarkoittaa siis? Niin törmätä. Että menikö se puuta pahki? Niin toi on niin hauska sana. Tiedätkö mitä tarkoittaa piipilleen? Tää on taas tää, että mä käytän sanat piipilleen. Ja mä muistan, kun Veetukin oli että mikä piipilleen, mutta tulee sieltä siis pohjoisesta. Siis piipilleen on niin kuin, tiedätkö sä, just tässä mun jalka, nää mun noi varpaat, niin sä menet silleen niin piipilleen. Siis niin kuin... Silleen niin kuin kärjelle. Varpasille. Siis... piipille. Okei, niin kuin kärjelle. Siis näiden varpaiden päällä. Siis... Tiedätkö, sä nouset silleen piipilleen? Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Joo, nyt mä ymmärrän. Mutta siis voiko sitä käyttää muussa kuin varpaissa? Että joku menee piipilleen? Ei, kun se on piipilleen on tälleen. Okay. Et siis näähän on tosi outoja. Se on hauska. Ja sitten on niin outoa, kun mä oon miettinyt, että eikö kaikki tiedä sanaa. Niin. Mutta täällähän on sitten säännöt tietysti niin linkki. Joo. Sitähän ei tiedä moni, niin kuin, että se on linja-auto täällä. Niin. Linkki. Ja eikö myös toi linja-auto niin kuin se business täällä, niin kuin, eikö ne ole niin kuin ihan linkkejä niin kuin virallisesti? On, joo. Mikäs Tampereella on? Nysse. Niin Nysse. Ja sitten se on, että Nysse tulee. Joo. Mutta ja sehän nimikin on ihan Nysse siellä. Mutta se on kiva, että tolleen niin kuin paikkakunnat ottaa noita. Jep. Vitsi, meillä lähti nyt juttu ihan niin käsistä. Mutta on kiva, välillä voi olla rennompia jaksoja. Vähän. Jep. Mikäs ennen kuin mennään tähän itse enkun puhumiseen, ja ne siis tulee arvailemaan näitä sanoja ja lauseita, niin mikä sun tää historia, kerro kaikki sun historia, niin kuin miten sun enkun opiskelut on mennyt, ja mitä sä oot niin kuin tykännyt, mistä sä et oo tykännyt, ja kerro niin kuin nuoresta asti tavallaan siihen kouluvikavuoteen, että miten se sun enkku niin kuin on. No siis huonosti. Ja tässä mä haluan oikeastaan kannustaa nuoria siihen, että vaikka oikeasti on huono englannissa, se ei tarkoita mitään tai huono niin kuin oppimaan. Mutta mä veikkaan, että se tuli siitä, että mua ei kiinnostanut koulussa niin kuin opiskella, koska mua kiusattiin siellä. Niin kuin mä en vaan oppinut, kun mä oon tosi paha niin kuin lukihäiriö. Mutta siis mullahan meni silleen, että kun mä olin koulussa, siellä käytiin vaikka englannin kielen tunnilla asioita läpi, niin mähän en silloin niin kun, periaatteessa kunnolla opiskellut, vaan sitten kun mä menin kotiin, mun isä niin opetti mua aina töiden jälkeen. Ja mä muistan ne kerrat, kun me istuttiin tuossa mun koulupöydällä, iskä istuu siinä vieressä sängyllä ja me käydään asioita läpi. Ja se, mikä mä oon oppinut silloin nuorena, mitä mä käytän edelleen aikuisena, ja tää on mun ja isän tämmönen niin kuin kikka 3, että kun mä en oppinut, meillä oli, varmaan sullakin Venla on ollut semmosia niin kuin sanakokeita, että oli englannin kielessä semmoinen, tai englannin kirjassa semmoinen kohta, missä piti opetella tiettyjä sanoja, ja sitten siitä niin kuin tehtiin tämmöinen pistokoe tai muu vastaava. Niin mikä on vaikka mikä on lumiukko englanniksi? Apua, mulle tuli, mikä se nyt on? Mikä se nyt on? Sano joku siis englanninkielinen. No snow. Mikä se on? Mikä se tosiaan muuten on lumiukko? Kauheeta on nyt noloa, kun mä vielä opiskelen. Mut siis sano joku... Snowman on lumiukko. Joo. No Lumimies. vaikka nyt tommonen, joo. Me oltais opeteltiin iskän kanssa tämmöisiä sanoja. Joo. Siinä on nyt vaikka lumiukko. Ja sittenhän siinä yleensä on, että englannin kielen sana lausutaan eri lailla kuin kirjoitetaan, eiks vaan? Ja sittenhän se lausutaan, miten se lausutaan? Snowman. Ei kun niin hitto, kun toi nyt... No se kirjoitetaan snowman. Joo, niin mä harjoittelin kaiken silleen, että mä lausuin ne niin, miten ne kirjoitetaan. Joo. Että mä en ikinä oppinut se englannin kielen oikeasti aksenttia periaatteessa, vaan vitsi kun toi on nyt tosi huono vertauskuva. Ei, mutta kyllä tosta niinku saa sen kiinni, että tavallaan mutta vaikka omena, miten se lausutaan? Se on niinku apple kirjoitetaan, mutta sit se on apple. Joo, apple, jotenkin tolleen. Mutta toi on oikeasti periaatteessa järkevää, koska koulussa musta tuntuu, että sillä ääntämisellä ei annettu mitään painoarvoa, vaan se oli se, että sä osaat ne sanat, koska meilläkin oli niitä sanakokeita niinku joka tunti. Kyllä. Ja tavallaan, että onko Suomen tuossa opetuksessa joku pielessä, että me opetellaan ihan hirveästi sitä, miten ne kirjoitetaan, kun oikeasti mun mielestä pitäisi painottaa, että osaat sä niinku ilmaista just ittees. Just näin. Niistä mä harjoittelin, tiedätkö, että mä pääsen niistä sanakokeista läpi, niin että mä harjoittelen ne silleen, miten ne kirjoitetaan, niin mä sanon ne silleen, niin mä muistan tavallaan ne paremmin. Tai tiedätkö, että mun ei tarvitse kahta asiaa oppia. Niin sitten mä koen, että se on ehkä ollut semmoinen mun kompastuskivi sitten tavallaan, että mä en osaa puhua sen takia, kun olla englantia tai niinku lausua, ja sit mä oon vaan kiinnostanut. En mä kattonut siis Herra isä elokuvia lapsena melkein yhtään, en mä lukenut kirjoja, en mä oo ollut, tiedätkö, tälleen, että mä kuulisin niinku kieliä mun ympärillä paljon. Toi on muuten oikeasti varmaan yksi, että jos ei silleen niinku
vähän niin kuin mulla on Ruotsin kanssa sama. No nyt mä katson yhtä ruotsinkielistä sarjaa, mutta silloin nuorempana niin ei mulla ole niin kuin mitään tekemistä ruotsin kielen kanssa. En mä kuunnellut ruotsinkielistä musaa, en mä katsonut ruotsinkielisiä sarjoja. Ja sitten kun ei vielä ole lähipiirissäkään kukaan, joka puhuisi ruotsia, niin sitten tavallaan sulla ei tuu semmoista fiilistä, että niin kuin sä tarvit periaatteessa sitä kieltä, koska mun mielestä sulla pitää olla se tarve oppia tai semmoinen, että sä haluat niin kuin hyödyntää sitä jossain. Todellakin. Jos sitä ei ole, niin ei ole niin kuin periaatteessa mitään syytä silleen. Just näin. Et pitäisikö ehkä koulussa jotenkin muuttaa että sitten niin haluttaisiin mieluummin pistokokeiden sijaan niin vaikka niin harjoitella tunneilla lausumista. Tai silleen, että onko se välttämättä paras tapa, että on noita sanakokeita. Niin, se on oikeasti ihan totta. Mä oon samaa mieltä. Koska sitten just oli kavereita, niin kuin nyt tällä aikuisuudessa, kun ollaan puhuttu siitä, että miten ne on oppinut englantia, niin ne sanoi, että ne pelasi pienempänä, ne katsoi elokuvia, luki englanninkielisiä kirjoja, että ne sai sieltä sitä sanavarastoa niin kuin laajennettua ja opittua. Niin mä veikkaan myös sen, että kun ei tehnyt mitään tollasta, niin eihän sitä englantia oppinut missään muualla kuin koulussa ja kotona. Mutta joo. Joo, mulla oli siis silleen, että mulla oli lukiossa, mä opiskelin ranskaa, mä en osaa sitä, niin kuin mä oon täällä niin podissakin puhunut. Niin, mulla oli siis tosi hyvä ranskan ope. Mä en siis vaan ollut, mä en vaan oppinut sitä. Mutta siis se esimerkiksi teki niin, että meillä ei hirveästi ollut mitään pistokokeita mun mielestä, tai semmosia, vaan meillä oli joka tunnin alussa, olisiko ollut joka maanantai, niin se opettaja halusi, että me suositellaan ranskankielistä biisiä, sitten me kuunneltiin se, ja se laittoi samalla ne sanat ja käännökset sinne taululle. Joo, niin sitten mä opin tykkään joistain biiseistä, ja sitten mä vähän halusin osata ymmärtää, mitä niissä sanotaan. Niin mun mielestä toi on ihan nerokas tapa, että miksi tavallaan opettajat ei tuo sitä jotain mielenkiintoa, vaikka musiikin, elokuvien kautta, vaikka jotain lyhyitä sarjoja, niin tavallaan, että se vaikka koukuttaisi, että haluat tietää, mitä tapahtuu seuraavaksi, juuri että sun pitää vähän osata sitä kieltä, tai että sä altistut sille. Juuri, siis tosi hyvä pointti. Tai sit mun mielestä, vaikka kun ollaan englannin kielen tunnilla, niin ainakin itseäni henkot olisi auttanut se, että kun oli vaikka jotain tekstiä, mitä me luetaan, tiedätkö, niin eihän siinä ollut suomenkielistä käännöstä, ainakaan meillä. Niin sitten tavallaan mä olisin ehkä itse halunnut silleen, että siinä olisi ollut suomenkielinen käännös. Mä tavallaan olisin oppinut vaikka, että hitto, kukka. Siinä olisi ollut flower. Joo, flower oli englanniksi kukka, ja mä en olisi sitä tiennyt lapsena, niin sitten siinä olisi lukenut suomeksi kukka. Että ymmärrätkö, että mä osaisin yhdistää asioita. Niin, toi on mun mielestä oikeasti tosi hyvä pointti. Eikä silleen, että vaan opettelee englanniksi, ja sitten tavallaan no joo. Joo. Mutta siis toisin sanoen, meillä on eri kokemus enkusta, kun mä taas opiskelen enkuksi. Mutta mä en ole ikinä ollut mikään erityisen hyvä enkussa. Mutta mulla on ehkä ollut se, miksi mulla on ulkomaalaisia kavereita ollut. Oikeesti. Mä oon koulussa saanut niitä ja sitten tavallaan niiden kanssa on ylläpitänyt sitä kieltä. Ja silleen, niin se on ehkä ollut se syy, miksi tavallaan... En mä tiedä, onko mä missään vaiheessa silleen erityisesti... en mä halunnut opiskella silleen enkuksi, mutta sitten se on vähän niin kuin mä kokeilin sitä ja mä vaan tykkäsin siitä. Ja nykyään musta tuntuu, että mä en osaa enää suomeksi kirjoittaa. Mutta mä en koe, että mä oon mikään todella hyvä tai semmonen... en mä oon mikään natiivin tasoinen puhuja, mutta... Mutta toi on musta ihanaa, että ihminen osaa englantia. Se on niin ihanan kuulosta, kun joku pystyy kommunikoimaan ilman, että siinä säädetään, siinä huidotaan käsiä, vaan että siinä puhutaan. Se on ihanaa. Mutta mun mielestä jollain tapaa myös sitäkin liikaa Suomessakin halutaan painottaa, että pitäisi osata englantia. Kun mun mielestä esimerkiksi jos Suomessa asuu, niin olisi tärkeämpi, että osaa puhua niitä kieliä, mitä täällä tarvitaan. Suomeen, no täälläkin kyllä pystyt pärjää jo enkuksi ja ruotsiksi. Että tavallaan, että tarviiko meidän kaikkien olla enkun kielimestareita, niin mun mielestä ei. Että silleen, että pärjää ulkomailla ja sähän oot pärjännyt. Oon, mutta sitten mä oon miettinyt sitä, että jos mä lähden yksin oikeasti, mä lähtisin nyt vaikka yksin Espanjaan, niin mä en pystyisi pääsemään, varmaan Suomen Suomen lentokentältä nyt totta kai, mutta Espanjan lentokentältä eteenpäin. Jos mulla olisi vaikka Google-kääntäjää, niin en mä osaisi kysyä, että missä on portti. En mä osaisi kysyä, missä mun paikka. Siis ei mulla yksinkertaisesti, mä en pystyisi siihen. Mulla on oikeasti niin pieni mun sanavarasto. Ja se mua harmittaakin tälleen aikuisena, että hitto kun mä en ole opiskellut sitä englantia niin paljon, koska vaikka mä oon nyt esimerkiksi vaikka nyt Veetun, kun me lähdetään vaikka ulkomaille, niin Veetu pystyy kommunikoimaan, se pystyy puhumaan, tiedätkö, tarjoilijoiden kanssa, ja mä oon vaan vieressä, ja sitten mä sanon, että suomennatko, kun mä haluaisin, tiedätkö, että mäkin pystyn puhumaan, ja tavallaan, että mä en ole niin sanotusti toisen armoilla tavallaan siinä, että jos mä hukkuisin vaikka siis jossain maassa, niin ei mun englannin kielen taito ole semmoista, että mä selviytyisin tyyliin johonkin majapaikkaan. Tuossa on mun mielestä hyvä, mitä voisi kokeilla joskus, että sä vaan te vaan sovitte silleen, että Veetu on silleen, että no niin, nyt että hoida sä tää tavallaan, ja sitten jos sulla tulee semmoinen oikeasti, että sä et tiedä tai semmoinen, niin sitten kysyt. Niin, ja sitten tavallaan, totta. Että sä pongaisit ne
niinku, mä veikkaan, että se menee silleen, että Veetukin puhuu silleen niinku ummet ja lammet, niin sä et pysty periaatteessa bongaan sieltä niitä sanoja. Mutta silleen, että jos se olisikin sulla se tavallaan se vastuu, niin sitten sä sanoisit, mitä sä osaat, ja sitten Veetu voi lisätä ne muutamat sanat ja semmoiset sinne väliin. Näin. Ja sitten sä oppisit, koska aina jos menee ulkomaille, niin ne on suht samat keskustelut. Sä menet sinne, niin sä oot silleen, että mihin seuraavaksi, tai bussille, että hotelli, plää, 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 ja silleen, niin kuin, että se on aika semmoista, että sä varmasti kyllä oppisit ne. Se on totta. Ja sitten se vielä tuntuu jotenkin ihanalta vaikka ulkomailla oikeasti, kun menee jonnekin kauppaan, ja sitten on silleen, että hi, I want chocolate and Pepsi Max, thank you, I'm pay card. Tiedätkö tälleen, että on... Kyllähän sulla sujuu toikin. Mutta siis herra isä, mä oon tehnyt paljon jossain ulkomailla, niin sitten se tuntuu semmoista vitsiä, mä teekö osaan englantia. Ja ne ymmärrät. Joo, mutta sitten kun alkaa tulee teekö jotain, että mun pitää kysyä, just saanko mä muovipussin, minkä kokoinen tää paita on, niin sit mä tipun pelistä. Joo. Mut joo. Noniin, mutta olisikohan meidän Nyt mennään englannin kieleen. Elikkä, mulla on täällä siis lista enkunkielisiä sanoja ja lauseita. Haluatko sä ensiksi, että otetaan sanoja, niin sit sä pääset pikkuhiljaa siihen fiilikseen, ja sit lauseet voi olla vähän jo haastavampia. Tää on siis sanakoe. Joo, ja tää on siis semmonen, niin kuin, että huumorin kautta. Huumorin kautta juurikin näin, ja mä yritän oikeasti parhaani. Joo. Elikkäs, ensimmäinen sana on hiccup. Hiccup. Joo. Miltä se kuulostaa? Apua, kun musta tuntuu, että mä en ole kuullut tämmöistä sanaa oikeasti taaskaan Nämä ikinä. on vähän hankalampia. Hiccup. No, oota. Hiccup. Mä mietin. Jos mä oon silleen, Venla, hiccup. Tule tänne. Ei. Hiccup. Ei, come on. Eikö sä ole tule tänne? Joo. Tai joo. Hiccup. Ole hiljaa. Se on, mieti, kuin tää liippaa tosi läheltä, mitä se suomeksi tarkoittaa. Hiljaa. Ei. Ihan niinku todella lähellä. Hiccup. Hikka. Joo. Onko? On. Oikeesti? Joo. Kato, mä en osannut ajatella täällä tavalla tämmöisiä niinku terveyssanasta. Mutta eikö hauskaa, että se on tosi lähellä suomeksi? On, joo. Aika jännä. Okay. No niin. Seuraava, tän sä ehkä saatat jopa tietää. Marshmallow. Marshmallow. Se on toi vaahtokarkki. Joo. Onko? Hyvä nepe. Ihan sikaiva. Onko se kuullut ton jossain? On. Tää marshmallow... Voi vittu. Anteeksi. Marshmallow, niin se on ollut joku joulu tämmönen... Herkku. Joo, niin sitten on ollut joku, että on suklaajuttu ja se on niinku chocolate marshmallow. Joo. Hyvä. Okei, seuraava. Unbelievable. Uskomatonta. Miten sä oot Joo, näin tää hyvä? on helppo. Tää on tosi helppo. Sikaiva, koska mä oon välillä sanonut, unbelievable. Niin sä käytät tota ihan. Ei ehkä vitsi, välillä. sä oot ihan... Nää on helppoja. Okei. Sitten seuraava. Association. Ja muista hokea perässä. Association. Sähän osasit lausua hyvin, joo. Okei, associations. Vitsi saakeli, anteeksi. Nyt jos tulee kielen tämmöisiä ei-toivottuja sanoja. Minä en ole sosiaalinen. No ei. Kuulostaa vähän siltä. Toi A on vähän semmoinen, että se olisi negatiivinen just sana, mutta tää on vaan substantiivi. Mikä on substantiivi? Semmoinen sana, semmoinen yleinen sana, ei mikään verbitäydi. Anna vinkki, minne päin se liittyy ehkä semmoiseen yrityselämään tai semmoiseen, miten mä nyt sanoisin? Onko se unsociation, että mä olen sosiaalinen? Ei. Sanonko? Joo. Se on yhdistys. Ei mitään tietoa. Eikö yhdistyksellä ole joku helpompi sana? Se voi olla vaan company, mutta sitten se on yritys. Niin, joo. Sitten, tämä on aika erilainen, miten tämä kirjoitetaan. Eli tämä voi olla silleen hankala. Niin economy. Ekonomi. Niin, siis se ammatti vai? Niin, ammatti. Economy. Se on talous. Mutta se tulee ekonomihan on se ammatti, niin periaatteessa ne liittyy kyllä toisiinsa, koska ekonomi on talous, semmoinen asiantuntija. Musta tulee ekonomi. Tuleeko? Joo. Eli sulla on tämmöistä nyt vaikeita sanasta. Nämä on oikeasti vaikeita. Mä ajattelin, että tähän pitää ottaa semmosia vähän erilaisempia, kyllä. Koska jos täällä on vaan joku cat, niin sä tiedät kyllä heti. Mä tommosia tiedän, joo. Sitten seuraava, tämän sä kyllä varmaan tiedät, niin deadline. Deadline on mä en tiedä mikä se on suomeksi, aikataulu. Mä joo, vaikka sanon, että mulla on joku deadline tämän asian kanssa, että mun pitää vaikka palauttaa tämä maanantaina. Mitä se on deadline? Joo. Se on se viimeinen, milloin se pitää palauttaa. Joo, näin. Hyvä. Joo. Sitten, no tää on ihan sika helppo. Window. Tietokone.
No se voi olla tietokonekin. Eiks Windows on se tietokone. Window, ikkuna? Joo. Onko? On. Kato. Siis sulle onnistui sen. Sä oot ihan, joo, niin on vielä oikeesti. Oh my god. Sitten seuraava. Toothbrush. Toothbrush, se on joku pesuväline. Toothbrush. No periaatteessa. Onko? Brush. Mulla tulee brush, niin on puhdistus tai harja. Tooth. Joo, se on harja. Hammasharja. Onko oikeesti? Hammasharja. Oh my god. Legenda. Oh my god. Oikeesti. On. Siis mä vedin vaan hatusta. Oh my god, toihan oli helppo. Siis sä oot ollut ihan superhyvä. Hei, onks vaikeampia? Otetaan lauseita. Sitten otetaan vielä yksi sana. Purse. Purse on persona. Se olisi personality. Persikka. Se olisi peach. Sulta tulee niin hyviä veikkauksia. Purse. Oota. Sulla on semmonen. Mä kehuin sun tätä vai toissa viikolla. Purse. Viime viikolla. Se oli mun mielestä ruskea tai vihreä. Mikä sulla oli? Purse. Oota. Persikka. Oota. Sulla on, purse. En mä tiedä. Se liittyy vaatteisiin. Periaatteessa asusteisiin. Purse. Pörrösukat. Toi olisi muuten hyvä. Siis se on käsilaukku. Purse? Joo. Ei siitä tule yhtään käsilaukku. Ei niin, ei tulekaan. Se voisi olla joku cashbag. Niin tai bag. Eikö cashbag ole niinku rahanpalautus? Niinku rahaa takaisin. Rahan takaisin. Ei. Käteinen. Purse. Joo, noi on siis ihan niinku, I don't know, ihan oikeesti. Mutta siis jos mä olisin halunnut, sä olisit tiennyt, jos mä olisin sanonut bag. Joo, siitä mä olisin, joo, tommosista. No niin, nyt tulee sitten ensimmäinen lause, ja tää on siis sanonta vielä, että tää voi olla silleen vielä. Tässä on vähän niinku, sä voit joko saada sen sanonnan oikein tai sitten lauseen oikein. Okei, lausuu silleen hitaasti, mä yritän silleen miettiä. Joo. I'm over the moon. I'm over the moon. Oota, minä, over, päättyä. Joo. Came over, joo. Tämmöisistä kato mä opin. Joo. I'm over, minä, päättyä. Mikä se oli? I'm over the moon. Moon on kuu, minä päättyä kuuhun. Siis se on niinku teknisesti noin, mutta sit se on vielä niinku, tää on se sanonta, mutta tää on niinku kuuhun ihan yli. Mä oon kuullut ehkä ton sanonnan. En mä tiedä. Okei, se on niinku, että on ollut niinku tosi iloinen. I'm over the moon. Niinku, että se on vähän niin kuin, että on kuun yläpuolella. Mä veikkaan, että se on tullut siitä, että on niin iloinen, että se on noussut. No mutta tiedätkö Venla, tätä mä en ymmärrä. Minkä takia pitää olla jotain tommoista? Niin. Siis mä voin sanoa, että I'm so happy. Niin. Miksi se pitää olla joku I'm over the moon? Mutta mitä meillä on, eikö meillä ole suomen kielessäkin jotain ihan tosi tyhmiä sanontoja? On. Joku, se joka kuuseen kurkottaa, se katajan kapsahtaa. Joo, joku kuun sirpistä kurkeen kurjesta kainaloon oikein. Tyyli. Ei, tää oli joku sun jaama. Tästä sun pitää ottaa suomaa slogan. Mä sanon joskus kuun sirpistä kuuhun ja en mä enää muista sitä. Jostain kainaloa. Saa käyttää vapaasti tätä. Saa käyttää, lupa myönnetty. No niin, seuraava. Tää on sitten niinku ihan vaan lause. Tässä ei ole, tää on niinku vaan, että sä voit oystelleen sanasanasta. Yeah. No niin. I bought a giant pineapple yesterday. I'm put. Minä olen put. Pot. Se on laiva. Se on, no vois olla boat. Eiks boat? Boat. I'm put. Ja apple. Oliko? A giant pineapple yesterday. Oota, mikä on pine? Oota, apple. A pineapple. Eikö se ole se? Oota, apple. Sulla on niin hyvät keinot. Se on, onko se ananas tai omena? Ananas. Joo, ananas. Ja se lausuppa vielä uudestaan. I bought a giant... Oota, stop. I'm put. I bought. Minä pot, pineapple. Mikä siellä oli vielä? Yesterday. Minä olen syönyt ananasta eilen. Mä ostin ison ananaksen eilen. Mut minkä takia pot? Miksi se pitää olla taas, niin kun mikä oli ostaa englanniksi? Buy. Miksi se on niinku mennyt muoto. Ostin. Tätähän se on. Mutta siis tätähän se on, ja sit pakko vielä tähän sanoa siis sen verran, että mun englanninkielen taito on just sitä, että mä en osaa mitään niin kuin nykyisiä menneitä muotoja, tiedätkö? Että mä oon opetellut yhden tietyn. By, ja mä käytän sitä ihan kaikissa. Mä veikkaan, että jos sä olisit ulkomailla, niin sä pärjäisit tosi hyvin, että sä sanoisit sen, niin kuin sen saman muodon. Niin, kyllä.
Onko siellä vielä lisää? On, no niin. Ihanaa, mä tykkään tästä. Tää on hauskaa. Joo. No niin, tää on tosi outo, mutta I tried Minä yritän. to teach. Teepaitaa. Opettaa on teach. Okei, miksi mä paljastin sen nyt? No. Minä yritän opettaa. My fish. Minun kalalle. To dance. Tanssia. Minä yritän opettaa minun kalalle tanssia. I'm teach. Minä yritin opettaa kalalleni miten tanssia. Tai niin tanssia. Kato. Ihan sika Mistä hyvä. sä oot keksinyt muuten nämä lauseet? Mä vaan keksin päästä. Mä olin vaan silleen, että jotain niinku sanoja vaan. Semmosia, että siinä on helppoja, mutta sit siinä on joku juttu. Oi hei, mä tykkään tästä ihan sikana oikeesti. Nyt sä oot hyvä. Noniin. I have to submit my assignment by Friday. Ei mitään. Siinä oli jotain. I have to. Mikä se on? Minä olen. I have to. Minulla on. Ei. I on minä. Joo. Have. To. Have to. I have. Mutta eikö sinä lauta siinä lausta? I have a pen. I have an apple. Niin minulla on jotain. Submit. Onko se niinku sandwich? En mä tiedä. Se on verbi. Sanonko koko lauseen? Tämä oli hankala. Mun pitää palauttaa mun tehtävä perjantaihin mennessä. I have to submit my assignment by Friday. Olisiko toi ollut silleen, että sä oisit ton osannut, jos sulle olisi ollut tommonen viesti? Joo, koska toi on semmoinen sana, että kun toi on niinku meidän koulu vähän niinku semmoinen sana, mitä me niinku käytetään koulussa vaikka ryhmätöissä. Toi oikeesti. Mutta ne on jo niinku semmosia, mä en olisi osannut ennen koulua käyttää tommosia. Oikeesti. Joo. No sitten, otetaan vielä muutama. Joo. Hän on surullinen. No, he on miespuoleisesta. He broke his favorite mug. He broke his favorite mug. Hänen favorite on lemppari. Joo. Joo, kato, mähän kerran sulle, että sit favorite on lemppari. Joo, niin mutta totta. Favorite mug. Se on tosi lähellä kanssa, mikä se on suomeksi. Mug, muta. Ei. Mug. Onks mug ja egg sama asia? Ei, mutta lausutaan mug. Maa. Siitä se on semmoinen, mitä löytyy keittiöstä. Mug. Astia. Se on muki. Joo. Onko? On. Hänen lempi joku juttu on muki. Se rikko sen lempimukin. Eli se oli niinku, mutta oisitte tiennyt, jos se olisi ollut break. En. Se on niinku rikkoa ja sit se... Ei, jumen tjuikke. Et muuten ikinä arvaa. No. Nyt tuli mieleen. Hei, nyt kun sanot break. Joo. Mä kävin tanssitunnilla ja meidän biisin nimi on I'm breaking teddy all night. Aha. Siinä on, että mä rikon astioita. Eikö ookin? Break my dishes. Joo, se on breaking ja dishes. Eikö ookin? Joo, että rikkoo astioita. Dishes on astioita. Joo, se on, eikö siinä lauletaan, että mä rikon astioita? Joo. Kato, nyt sä opit. Mä opin. Nyt kun sä meet sinne, niin sä vaipaat ihan, sä vaan ajattelet, että sä paiskut sun astioita. Okei, sano vielä yksi ainakin. No niin, otetaan vielä. You're living the dream. Sinä elät sinun unelmaasi. Joo! Hyvä! Mä haluan nyt sanoa vielä äkkiä. Yritä ymmärtää nyt, Venla. Mä haluan sulle yrittää puhua nyt tämmöisen pidemmän lauseen. Noniin. Ja tää liittyy jollain tavalla nyt elämään. Mä nyt yritän tälleen. Noniin. Tää ei nyt ehkä ei mene kaikki sanat oikein, mutta I'm yesterday. Oliko yesterday eilen? Joo. I'm yesterday walking a supermarket and I pay chocolate and I'm favorite chocolate is Fatserin Lontorae and I'm eat chocolate my home and next I'm drinking water. I like chocolate, I like water. This is perfect combo. Oikeesti sä vedät Sanoin, hyvin. että mä menin kauppaan eilen. Mä ostin sieltä suklaata, Fatserin Lontoraita. Sä tulit kotiin. Mä join vettä. Tää on täydellinen kombo. Siis vaikka sulla ei mene jotkut verbit oikein, niin mä ymmärrän niinku kaiken, mitä sä sanot. Musta tuntuu, että sä niinku liikaa soimaat itsesi, että sä et osaa. Mä sain tosta kaikista selvää. Vielä yksi juttu. Äkkiä. Mä sanon, että tää liittyy jotenkin nyt talveen. I love Christmas. Me and my boyfriend car is rusta.
and we pay rusta, hitto se on, mikä on puu englanniksi? Wood. Wood. Joo. Christmas wood. Christmas tree, jossa on niinku joulu. Christmas tree. And we come back to home, and me and Christmas tree and my boyfriend kasata with home and mikä on tähti? Star. We laitettiin tähti star. Yeah. Miksi mäkin from Christmas tree. Eli me käytiin Rustassa, me otettiin se puu tänne takas kotiin, me laitettiin. Joo, mutta kyllä mä ymmärsin tonkin. Se tähti siihen kuuseen. Joo. Eli siis, jos ei tarvi osata kaikkea. Ei tarvi, ja sitten mieti vaikka toi tilanne, jos sulla olisi nyt siinä joku brittiukko siinä vieressä, ja sä olisit Veetun kanssa, niin sehän voisi olla, siis sä vaan selität, niin sit se olisi hyvä testaa silleen, että sä niinku yrität selittää, ja sit just tälleen, niinku, että jos tulee joku sana, niin sit sä pyydät apua. Koska oikeasti just sä vedät tosi eikä hyvin. Niitä varmasti, tai ne varmaan on silleen vaan, että hyvä, että sä puhut. Eihän ne niinku oleta, että ulkomaalaiset edes osaa englantia, koska eihän niinku mekään oleteta, että ne puhuu suomea. Ja musta tuntuu, että ainakin ketä mä oon ikinä tavannut ulkomaalaisia, niin suuri osa, paitsi se muistaa, kun mä kerroin siitä yhdestä ranskalaisesta, joka pilasi mun itsetunnon. Mutta siis kaikki muut, keitä mä oon ikinä tavannut, niin kukaan ei ole silleen, että älä yritä puhua mun kieltä, vaan enemmän silleen, että ei vitsi, että vähän siistiä, että sä yrität puhua. Mutta jollain on niin hieno aksentti, tiedätkö? Ja mun on pakko, siis anteeksi meillä, mun on pakko näyttää. Kuulijatkin tämän itse asiassa kuulee. Tää on itse asiassa ihminen, kenet mä tiedän. Tää on ihan suomalainen siis. Joo. Ja mä näytin tää Veetullekin tämän ihmisen videota. Oota. Ja mä olin silleen, että oh my god, oikeesti, tää ihminen puhuu ihanaa kieltä. Ja mä tajusin, että tää on vissiin niinku, tää on suomalainen, mutta täällä on joku tietty aksentti, tiedätkö? Kuka se on? Yksi Sofia. Joo. Ja siis kuuntele tätä aksenttia, tai kuunnelkaa. Joo. Siis tää on mun unelma. And this was up until last week when I was scrolling on Instagram and I see this girl say that someone said her nails look like uncooked chicken. Siis toi puhuu ihan niinku, joo. On that plan. I hate Instagram. Siis oikeesti ihan ihana. Siis joo, mutta arvaa mitä tähän nyt tää lopetukseen mä annan niin semmosen mikä se sana on, niin kuin kaikille ajateltavaa. Et mä aloitin koulussa semmoisen kurssin kuin niinku, lausumiskurssi. Okay. Ja siinä oli semmoinen tehtävä, että heti kurssin alussa mun piti kirjoittaa niinku oppimispäiväkirjaa ja kirjoittaa, että miksi mä oon ottanut tämän kurssin. Ja mun perusteet oli se, että mä haluan oppia puhua niinku Amerikan aksentilla, mä haluan, että mua ei hävetä puhua englantia niinku yhtään ikinä missään. Ja sit siinä oli jotain muita, että mä haluan oppia ja päästä tästä esimerkiksi suomen aksentista eroon. Kyllä. Mutta ja se oli ihan sikahyvä kurssi. Ensimmäinen palaute, minkä mä sain sit kurssilta, oli niin, että se opettaja sanoi, se oli siis semmoinen, että siinä oli niinku videoluennot silleen, että se ei ollut niinku livenä. Mutta siinä oli silleen, että jos sä sanoit tässä kurssilla, siinä sun ekassa tehtävässä, että sä haluat päästä pois sun aksentista, niin sitten niinku se on väärä ajattelutapa. Häh? Joo, että se koko kurssi se oli niinku mulle semmoinen, että ei vitsi, että tää on oikeasti järkevää puhetta. Se ne niinku perusteli, siinä oli monta semmoista ammattiluennoitsijaa ulkomailta, ja kaikki sanoi, että meidän ei pitäisi pyrkiä meidän aksentista pois, että englannin kieli, se ei ole vaan brittien tai se ei ole vaan amerikkalaisten kieli, vaan se on niinku maailmankieli. Ja että meillä on niinku oma aksentti, niin meidän pitäisi olla enemmän ylpeä siitä, että meillä on se oma aksentti, ja että meidät niinku vaikka tunnistetaan, ja että se on siistiä, että on eri aksentteja. Että ei pitäisi ajatella niin, että meillä on joku oikea tapa puhua englantia, vaan enemmän niin, että me tullaan tavalla tai toisella ymmärretyksi, että se aksentti ei ole mikään huono asia, että meidän pitäisi olla enemmän ylpeitä siitä. Ihan sika hyvä. Niin oli, ja sit mä olin silleen, että ei vitsi, että onneksi mä otin tämän kurssin, että mä olin valmistautunut siihen, että mä yritän pyyhkiä jotain, että mitkä on se, missä mun vaikka kielen tunnistaa suomen aksentiksi. Sitten mä olin vaan silleen, että tää on niin järkevää puhetta, että ei meidän pidä yrittää olla niinku parempia. Samanlaisia. Tämä on niin samanlaisia, että me matkitaan ketään. Miksi me ei vaan olla silleen, että yes, very good. Siis koska kyllä kaikki se ymmärtää. Tämän, koska varmasti jotkut nuoretkin ajattelee, että pitäisi olla tietty aksentti, tiedätkö? Tai niin kuin mäkin ajattelin, että mä haluan tommosen aksentin. Että toi on, että osaa puhua englantia. Mutta eihän se noin oo. Hei, toi oli ihan sikahyvä nosto. Mä halusin nostaa sen tähän loppuun vielä, koska musta tosi hyvä nosto. Siis kyllä mä itekin tunnistin, mähän menin sillä asenteella just, että mä haluan pois mun aksentista. Ja sitten mä olin sen kurssin lopuksi, totta. Että miksi me niinku, musta tuntuu, että se on vaan suomalainen juttu, että me ei haluta, että me puhutaan ralliaksenttia tai silleen. Vaikka se on oikeasti vaan silleen meidän juttu.
Että kaikilla, vaikka ruotsalaiset, kyllähän niilläkin on ihan eri tapa puhua englantia. Niin, tai totta. Vaikka ranskalaiset. Mutta musta tuntuu, että Suomessa siitä tehdään semmoinen, että me ei pitäisi olla täydellisiä. Ja mun mielestä tämä jakso on hyvä esimerkki siitä, että tärkeintä on, kun oikeasti yrittää. Ja että viesti tulee tavalla tai toisella perille. Ja ei tarvitse olla kaikessa hyvä. Jep. Kaikki ei ole kaikessa hyviä. Ja se, kunhan sä vaan yrität, niin se on se paras juttu. Niin on. Ja mun mielestä oli ihan sikahauska jakso kuvaa. Niin oli. Ja siis tää oli oikeasti tosi hyvä, että sä nostit ton jutun niin kuin esille. Niin ja vaikka me nyt naurettiin näille jutuille, koska onhan nämä nyt silleen hauskoja, mutta mun mielestä niin kuin ne on hyvä esimerkki siitä, että pitää niin kuin uskaltaa vaan. Niin. Ja niin kuin nuo lauseet, mitä sä selitit, niin mä sain kaikista kiinni. Niin siis pakko vielä se sanoa, että ajattelepa vaikka nyt tuo joulupuu-juttu, mistä mä puhuin, tai toi joulukuusi, niin jos tässä olisi ollut ihminen, niin mähän voisin näyttää elekielellä. Niin totta, että star. Niin ja kättä nostaa. Niin kyllähän ihminen ymmärtää, että uskaltakaa käyttää, niin mekin uskalletaan käyttää. Niin ja sit sä otat tavallaan niistä eleistä sen, mitä sä et vaikka puheella pysty. Just näin. Hei, täydellinen jakson niin kuin lopetus. Joo. Ihanaa, toivottavasti tykkäsitte jaksosta ja kuullaan seuraavassa. Kuullaan ja kertokaa mitä tykkäsitte ja haluatteko vaikka toistaa tämmöisen jakson. Kyllä, ihanaa, palaillaan. Palaillaan, moikka!